Näin sieltä Eemi Loikarikin tulee sormi pystyssä alkulämmittelykierroksella. Vei hienosti tuossa ensimmäisessä lähdössä alkuerän nimissä. Nyt se pitää tehdä uudestaan, että saa finaaliin mahdollisimman hyvän lähtöpaikan. Kohta nähdään sitten. Minkälainen taistelu tästä tulee? Tästä lähdöstä ja Jokin Komanilla ja Oskari Sokalla oli äsken hippakyyti tuossa äskeisessä lähdössä. Nyt katsotaan, että nuorukaiset toivottavasti pääsee sieltä hienosti läpi. Emi Loikari paalulla, Rasmus Lindström toisessa ruudussa, Joona Yläkilkka ruutu 3, Miro Sippala edespäivän legendaa voittaja ruudussa 4, Jokin Koma vitosruutu, Joona Rikamätki 6, Atte Holappa ruutu 7, Olli Anttonen ruutu 8 ja Oskari Sokka sarja 2 ruutu 9, Niko Sinkkonen 10 ruutu, Eli Järvinen ruutu 11, Larry Inkeri 12, Jasper Hassinen 13 ja Emil Virtanen 14, Joonas Ojala ruutuun 15, 15 kivenkovaa kadet kuljettaja silmien edessä ja sitten ei muuta kuin homma on valmis. No niin, nyt lähdetään sitten liikkeelle ja Oikari ottaa paalupaikan, kärkipaikan sieltä itselleen ja menee kärkeen ja nyt katsotaan sitten, pystyykö siellä Sippala, tulee myös kovaa kakkospaikalla ja Ylikiikka siinä neljäntenä, Rasmus Lindström hienosti kolmantena tällä hetkellä, Olli Anttila, Joakim Koman, Oskari Sokka, Koman ja Sokka ovat jälleen siellä 6 ja 7. Tämä taistelu, oi oi, siellä tulee joku tilanne, nytkö tulee tekninen keskeytys, sitten onko se Lindström, joka joutuu jättämään tuonne sillan alle ilmeisesti auton vai mihin tuo auto saadaan? Taitaa jo, kyllä se Lindström on siellä, joo, Lindström tippuu tällä hetkellä ja hän joutuu jättämään valitettavasti leikin kesken, mutta Oikari tulee siitä, Sippala, Ylikiikka, Anttila, Oskari Sokka, Goman. Katseet kääntyy siihen, oli 5 ja 6. Goman ja Sokka siellä. Jaha, nyt on Goman saanut siihen sitten vähän väliin kaveria, mutta Oskari Sokka ottaa siitä sitten. Näitä Niko Sinkkonen siinä pois sitten saman tien ja ottaa takaisin tuo kutospaikan. No niin, siellä kärjessä käydään raakaa kamppailua ja sinne syöksyy sitten Miro Sippala tällä hetkellä. Kärkipaikalle, mutta Oikari, kutsu leikkiin on vastaanotettu ja nuorukaiset painavat rinta rinnan siellä ja nauttivat tällä hetkellä kyllä täysin rinnoin tästä hommasta. Sippala pitää kuin pitääkin kärkipaikan. No sinne lähtee Oikari, yrittää löytää paikkaa, mutta ei löydä. Sippala vetää luukun kiinni ja nyt katsotaan miten sitten löytääkö Oikari tuolta itselleen mahdollisuutta ohittaa uudestaan vai tuleeko sieltä jo Ylikiikkakin sitten kohta Oikarin ohi. Ja rintarinnan mennään, Oikari lähtee päättää, että sinne ykkösmutkaan oikealle alas viettävä äärettömän vaativa mutka. Ja siinä on just juuri jarrussa pieni pomppu ja sitä kautta sitten lähtee rakentamaan hyvää linjaa siihen oikeaan. Niin siinä on aina pientä tilanteita. Ylikiikka tulee täältä ottaa itse kakkospaikan ja Oikari jätetään kolmospaikalle tällä hetkellä. Ja Goman on sarjanjohtaja myös haistellut oman mahdollisuutensa, hiipinyt sinne jo vitospaikalle ja Oskari Sokka tippuu tällä hetkellä
alaspäin tuolla, eli tämä kaverukset, Oskari Sokka on siellä 9, Sokka oli sarja 2 tosiaan, kun tänne tultiin, niin nyt katsotaan sitten, minkälaista mitalia näille kavereille laitetaan sunnuntaipäivän päätteeksi. Sieltä tullaan, Sippala, Kiilikiikka, Oikari, Anttila, Goman, Joonas Ritämäki painaa kilpailun nopeamman kierrosajan ja siihen juuri malliksi kaikille muille. Yeah. Hold up, hold up. Get right with you. I'ma get right with you. Bad bitches, fuck up, then dismiss them. Bad. I ain't really here to take no pictures. Flash. Middle finger up, fuck the system. Fuck 'em. Yeah. Coop is robotic, I ain't touching. Nah. Looking at your hoe because she bustin'. Yeah. Woo. Riding in that coop with the wings. Yeah. Going to Chaland with them chains. Yeah. Chains. Percocet, party serving fiends. Working. Swear to God, my blood with Vietnamese. Taliban, my drugs, rap on bleed. Taliban. Rap serving all day, my gas on E. Let's go. 30 hollow tips in the stendo. Bow. Shadows keep raving by my window. Shadow. Thanking God he saved my life on kick those. God. Thank you. Still sipping oil, me go sit go. Drink. Hold up, hold up. Yeah. Right with you, I'ma get right with you. Bad bitches, fuck up, then dismiss them. Bad. I ain't really here to take no pictures. Flash. Middle finger up for the system. Fuck em. Woo. Fuck em. Get right with you, I'ma get right with you. Wow. Woo. Get right with you, I'ma get right with you. Hold up. Woo. Get right with you, I'ma get right with you. Yeah. Woo. Woo. Get right with you. All set. In the kitchen with a lot of white. I done fucked a lot of niggas wife. Make a million, then I make it twice. Bought the Rafe, had the ceiling light. I like a bitch with some cellulite. Tape a brick to a take a flight. Used to ask what the lit was like. Now I'm asking what the lit look like. Niggas copy Mike Tyson bite. No niin, siellä sitten taas taistellaan kadettien kärkipaikasta ja Sippala Ylikiikka. Komanikin nousee sinne neljänneksi. Emil Oikari siellä taistelee kovasti tästä tämän kilpailun voitosta. Ja nyt katsotaan sitten, mitä siinä tulee käymään. Siellä on joukkue jo valmiina, Fullertonin joukkue valmiina. Mastersit lähtevät sinne viivalle ja täytyy lähteä taas ajamaan vähän terveisiä kumppaneiden kanssa tuonne noin nauttimaan finaaliviikonlopusta ja ottamaan tunnelmaa ilman muuta. Masterruokassa tosiaan komettaa tekee sitten Mälkkilä, Kimmo Mälkkilä, joka paamaatti äsken voiton, niin siirtyy senior-luokasta tähän masteriin, ja nyt tällä hetkellä hän on yksi nopein masterkuljettaja, ja Jani Fokinin ja Leppäseen ja Lindholmin sinne vaan kantoon laitettiin uusi nimi, ja Mälkkilä on tullut ilmoittautunut masteriin hienosti mukaan. Tällä hetkellä tätä kilpailua, kun 1,5 kierrosta matkaa maaliin, vie sitten Miro Sippala, eilispäivän voittaja, ottanut tässä sitten omat pois tällä hetkellä ja haluaa kärkeä. Katsokaa tuota letkaa! Siinä on 8 autoa, voi taistella voitosta, kun kaverit lähtevät viimeiselle kierrokselle. Alkuerä numero dos. Ylikiikka sinne, Komankin lähtee sinne ja hurjaa kamppailua tällä hetkellä. Viimeinen kierros, nyt katsotaan minkälainen show siitä tulee. Oi oi, Ylikiikka siellä on, nyt sieltä tulee jotain ongelmia. Oikarilla tulee sitten, joutuu keskeyttämään viimeinen. Ylikiikka kärkee, Sippala, Goman. Ja Joonas Ritamäki. Ja olipa huima viimeinen kierros. Kyllä se näin on, että Miro Sippala ottaa 0,008 tuhannesosalla voiton. Ylikiikka toinen, Koman kolmas, Ritamäki, Sinkkonen viides, Anttila kuudes, Sokka seitsemäs, Järvinen kahdeksaks ja Emil Virtanen yhdessä. Se oli ihan thrilleriä. Ja sitten Mastersiden lähtö. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got
sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't buy them all. And when I'm at the beach, I'm in a speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll, come on ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch! Girl, look at that body. Girl, look at that body.